Tervehdysarvon pelikansa, se on Merkur-linjalla. Tervetuloa striimipelailun pariin. Pelaillaan Disco Elysiumia. Kimikin sai kädet toimimaan. Se tuossa äsken sen kirjalens ja kynälens levitoi ilmassa ja sillä oli kädet selän takana. Me justiin katsottiin, mitä me oltiin tehty. Me tosiaan viime kerralla saatiin niin, eli tämän päivän tehtäviä. Special Porsche. Ask René about the photo. Who the fuck is René? Find Morel, the cryptozoologist. Joo. Joo, kyllä. Mutta mikä se nyt oli? Who put the clothes and chairs for lunch? Victims tattoo homemade experience in Karak. Smoker on the balcony. Sekin täytyy hoitaa. Missä se oli se tehtävä? Ask Kuno. Find booze and drink it. Tohon mä en lähde kyllä ollenkaan. Siinä, getting the body down. No niin, eli me saatiin tosiaan viimeksi Meserheadin hoidettua ja käytiin juttelemassa sille liittopomolle ja nyt on ilmeisesti Meserheadi sitten. Käydään katsomassa miten body alhaalla. Kimmo Mutantti. Yksi X-meneistä. Se kaikista kovin niistä. Sanokaa hei YouTubelle ja sanokaa YouTube hei Twitchille tuttuun tyyliin. Tässä meillä on muutama ilmeisesti psyykkinen, moraalinen damage otettu jossain vaiheessa. En muista missä vaiheessa. Mut jossain vaiheessa ollaan otettu. You fucking racist. Mitä nää on? Siellä mitään ei ollut. Pulloi kerralla edelleen. Mua vähän silleen harmittaa, että meillä on niin hirveen freessin näköinen kyttä, mutta ehkä se ei ole pointtikaan tässä. Tai silleen se, että me kannetaan tällaisia kumihanskoja muovikassia, missä on pulloja, niin se ei mun mielestä ei välttämättä ihan kaikista siisteintä. Ne pitäisi käydä palauttamassa ne pullot jonnekin. Ilmeisesti jonnekin kauppaan, mutta mä en ole ihan täysin varma. Uskaltaako onnistuuko kahvia kohta hörppää? Mitäs kahvissa? Kato, täällä se on se tupakkanainen täällä tupakilla. Päästänkö me sen luokse mitenkään? Ei päästä mitenkään, se on joku kattohuoneesta. Okei, kujo. No niin, se on maissa. No niin. Mihin Meserheadi on mennyt? Saatanan lapsi. Nyt tutkitaan tää ruumis. The corpse lies on the ground among the remains of an absolutely demolished pinewood branch. It's gently laid on one side. Ah, beautiful. Wipe a tear from your eye. Wise race mentor. Well, it's down. Celebrate in more reserved manner. Mr. Measurehead has done a good job. Nothing is too broken or compromised. The victim is ready for a field autopsy. A field autopsy? Yes. 1. Investigation of the scene. 2. Initial examination of the victim. 3. Field autopsy. 4. Transportation of the body to the morgue. We are on number 3. Mun mielestä ihan hyvin, että me ollaan päästy kuitenkin tähän pisteeseen, että se on niin viisauden hammaskiskot. Ai saakeli. No niin, no toivottavasti saa hörpättyä jotain edes. The RCM's 4-phase murder scene processing manual. Joo. Kiitos Encyclopedia. The fuck are they on about? Me kunnon helvettiin siitä. Cop's gonna cut his shit up. Mä oikeesti ammun nuo lapset jossain vaiheessa. No nyt hei. Ei noi ei saa sanoa. Videopelikonteksti. Ei oikeesti loppuu tollanen. Don't we have someone else to cut his shit open? Mä otan vaan got it. Mä lähettiin, että me ollaan ammattilaisia tässä. The lieutenant adjusts his glasses Joo. and takes a deep breath. First, what exactly is a field? Kyllä me tiedetään. Tell me something, dead man. Shoot, Looney Rooney. Nää ilmeisesti on kaikki käyty, kun nää on sen verran tummia nää dialogit, nää on kaikki käyty. Is my name Rooney? Fuck no. You're no Rooney. Rooney is not who I am, I'm Harry. No. You're not a Harry Mitä? either. You're a motherfucker. Lopeta. That's who you are. Rooney the motherfucker. Mun mielestä on hirveän kiva, että tuo haukkuu meitä. Se on kuitenkin itse kuollut. I hate you, you think you're boring. Do I remind you of someone?
A child born with Muller's disease, harlequinism, grown up miraculously. A baby affected with harlequinism. You sure I got out of that one? Compellini. Joo, eikä tällä mun mielestä ole mitään sen kummempaa. Mä nyt katon vielä. Into the wild in the past. Joo, ei, nää on samoja juttuja, okei. Try to remove dead man's boots. Katsotaan saadaanko me tää irti nyt. I thought we decided to leave it to processing. Aha, Let's not turn this into some kind of circus. joo. Damn it. This is turning into some sort of mega puzzle. Mega puzzle. Mun mielestä aika. Try to remove dead man's boots again. First, what exactly is field autopsy? Come on, officer. You know what a field autopsy Kyllä mä is. tiedän kanssa. Ei saa ampua kenenkään lapsia. Älkää ampuko lapsia. Älkää ampuko ketään. Se on mun mielestä sellainen. Siis sillä pärjää mun mielestä elämässä jo aika pitkälle. Älkää ampuko ketään. Se on niinku mun vinkki. Ja Vatskille oikein loistavaa. Vatskille oikein loistavaa kanssa. Vatski, älä säkään ammu ketään. What you do know is, at 18.9 kilometers, the dormant shield volcano, Corpus Mundi, is the world's highest summit, and the failure of the 38 single, Epui Descent, to crack the top 20 was the death knell of disco. But what a field autopsy is, you have no idea. Clap your gloved hands. Let's get in there. Why don't you know? What use are you? Onko tää nyt Kimille vai onko tää mun encyclopedialla? Eikä mä otan tän. There truly is a time for everything, even for yellow gardening gloves. However, they are lacking hygienically. I suggest you get in there in limited capacity. Alright. I'll ask you when I need you to. Okay. For the most part, maybe I should handle the contact and you take notes? We just fill this in right. Show him the red field autopsy form in your ledger. That's right. Hyvä. You knew it because you inspected your ledger. The lieutenant is relieved you know the protocol. Hyvä. Open your ledger at the field autopsy form. The dead man stares in silence as you crack open the ledger. The bright red paper is covered in boxes and lists, describing the condition of his skin and organs in 3 parts. Hoidetaan tää kunnialla. Above those, an 11 field info form needs filling out first. It begins with Begin. 1. Assistant. That's you. Yes. Right. Harry Dubois. Onko se me nyt lähdetään siitä liikkeelle, että se on se meidän nimi, eikö ole? the corpse is indifferent to your scribblings, just lies there. The next box says Coroner's case number. KK57-0803. Write it down. 0815. Write it down. Next, Name. NA. Next, Date of birth. NA. Age. Roughly 50. Write 50. the corpse looks ageless, like meat on a hook, teeming with opportunistic microorganisms, letting out a foul-smelling diamine. Lopeta. compound. Your eyes turn watery. Lopeta se hajustelu siinä. Ihan käsittämätön. Tuumat lapset on ihan fine, mutta ärsyttävät äpärät on tilannekohti. Mutta ei niitäkään saa ampua kuitenkaan. Ei ketään saa ampua. Mun itselleni alkoholittoman oluen kaapista istän sohvalle tämän jännärin ääreen. Siis mun tekis mieli kans jotain hyvää juotavaa. Ainut juotava, mikä mulla on toki parempaa kuin kenenkään muu juotava, koska teillä ei ole niin hyvää juotavaa kuin mulla. Paitsi jollakin saattaa olla niin hyvää juotavaa kuin mulla. Ja sehän juotava on vesi, joka juodaan nimenomaan larkuen pullosta, mikä tekee siitä erittäin kylmää ja raikasta ja puhdasta. Otsikosta on lähtenyt pois, koska en mä jaksa enää. Mutta huutomerkki larkue, jos kiinnostaa. Niin sitä kautta voi tutustua larkuen uskomattomiin vesipulloihin. Reis. Mondial. Kitchen gun, kun ei saa ampua. Mikä on kitchen gun? Continue. Fair to olive-skinned. Luinko from mä the edes east oikein? side of Windy. Hyvä vissi. Mä en olisi This hyvää is as iltaakaan. fake as it gets. Täällä ei Might as well ukostanut. Ne on say luvannut, että ukostaa, whitish. mutta ei olekin ukostanut. This vaguely scared, it might well as a whitish. Write it down. The pudgy mess of curdled meat looks neither mondial nor anything other. Sex. Fucky, fucky! Turpa kiinni
Mä ammun ton lapsen kyllä. Vari sattuis aika mä lainata sun keittiöpyssyä, mä ammun ton lapsen tuolta. Male. Pigs can have sex. Bright fucking. Bright pigs gonna have sex, lopeta. Bright male. Nor does he look male, with his pregnant belly and indistinguishable face. Date of death. We're still going with March 4th, Okei. 51. 4351. 1951, okei. What else? Tiedetäänpä vuosilukukin. Nine. Dead Body Middle kanssa tervehdys. identified by is non-applicable. 10. Case number is the same as the coroner's case. Joo. KK 57 Lopeta mulle puhua. 0503 0815 listens motionless, with the cargo belt still around his neck. Only one box remains. 11. Evidence of treatment. None. At least not after the initial examination. Continue. A strange word. Treatment. What exactly is a treatment anyway? I'm not sure. Didn't footprints look like he was carried over? Mä lähden vähän haastamaan ehkä tätä. They'd have to have incapacitated and carried him over. This man was more than a match for untrained dogwalkers. He places his hands on the dead man's chest as if it was a preparation. Your central nervous system recognizes this gesture. It's the stations of the breath. Ecclesiastic, religious in nature, a holdout from pre-Delorian burial rites. It takes him 2 seconds to perform. Then, somewhere in Jamrock North, a small wood shed behind Rosencrantz Row, Lieutenant Nick Feuerback puts his hand to the chest of a small corpse, no larger than a monkey. It's raining outside, light drizzle. There is darkness in the shed. Damn. Elsewhere yet, an obese female sits in a wicker chair, her silhouette bull-like against the window. Outside, Grand Coudon. The day is turning dim for Sergeant Mac Dawson. Hand extended, he approaches, to make sure she is dead more than anything else. And so, all across Jamrock, Coal City, GRIH, 42 deceased persons found today, 42 stations of breath. We should start the post-mortem. Turn the page. The corpse cannot feel Kim's hand on his chest. It no longer meaningfully interacts with its surroundings. A thicket of boxes and lists on red copier paper tries to answer why. External examination. Summary. Clothes. The deceased wears armored boots and white briefs. The make of the briefs is Babrodin. Let's see. He turns the body on its side to check the underwear label. Niin siis joo, totta, joo, ja kyllä ehkä niin joo, totta, en ottanut huomioonkaan, että kyllähän se voi toki olla 2051. Tietyllä tapaa tässä on sellaista niinku retrofuturismia mun mielestä. Mä en tiedä mikä sen sellainen virallinen nimike on, mutta esimerkiksi justiin tuo ajoneuvo mun mielestä, ja toki myös se, miten ihmiset pukeutuu, niin se on aika sellaista niin kuin nykyaikaisen olosta, mutta niissä on sellainen tietynlainen vivahde ehkä kuitenkin sellaista pienestä futurismista. Ja tosiaan tuo ajoneuvo mun mielestä on hyvä esimerkki siitä, että se tietyllä tapaa siinä on tosi sellaista niin kuin vanhaa, mutta samaan aikaan aika sellaista tulevaisuutta. Vähän ehkä, siis jollain tapaa samalla, mitä siinä Falloutissa, just niin se, että tavallaan on sitä retroa, mutta sitten kuitenkin ollaan kuitenkin sellainen futuristinen juttu. Ajaton aikakausi. Varmasti ihan tarkoituksella jätetty tuo auki tai suoraan. Joo, ihan varmasti on kyllä. En tiedä mikä on Kitchenkaan. Nyt en katso YouTubesta ollenkaan. Jonain päivänä katon, mä lupaan sulle. See, it's happening. Lopeta kuno. Babrodin, yes. Inexpensive. Size M. Color white. Mahtuispa mullekin MK-vaatteet. The disappointment is palpable. The red-haired thing was expecting something more lurid. Write it down. The boots are ceramic, vitreous enamel. They are fused to his skin from blood flowing downward post-mortem. Removal of the boots is left for processing. It would be clever of you to omit the boots altogether, sire. If you are to keep them for yourself, as you ought to, you have deserved them more than anyone else.
Lopeta. Me ei tarvita niitä kenkiä. Mun mielestä meillä on ihan hyvät krokotiilinahkakengät itselläkin. Me ei tarvita noita itse ollenkaan. Siis joo, kyllä nimenomaan justiin tollanen, että jos ei suoraan määritellä, että jätetään vähän niinku katsojalle tai pelaajalle tai lukijalle, oli sitten mediamuoto mikä tahansa, niin annetaan tavallaan viittauksia visuaalisia niin kuin ärsykkeitä siitä, mitä ehkä voisi olla, ja sitten justiin tolleen, että annetaan vuosilukukin vaan 51, mutta mun mielestä tosi hyvin tähän voisi jopa oikeasti sopia niin kuin 1951 tai 2051, että se on mun mielestä ihan sellainen mielenkiintoinen tapa tuoda kyllä esille. Kaikki kengät otetaan, mitä otan Tiigeri. Tiigeri mä asensin Battlefield 3, pelasin pari matsia, ihan vitun hyvä peli. Ja sitten mä asensin sen mitä siihen... laitat sen kuntoon sen peli, mennään pelaan sitten viikonloppuna, tai ensi viikolla, kun se tulee sunnuntaina, vissiin se modi. Write it down. Mä en rupea näitä, write it down. Tattoos. Stand up feet planted either side of body. The upper torso is covered in a single continuous tattoo, resembling a map of the night sky. It reaches from the right shoulder to the heart. The ink is blue and white. The assistant has a color photograph of the markings. We add it to the case files as document A1. The photo is taken on the scene, using a Trigat Mini. Write it down. The deceased has a cargo lashing belt around his neck, tied with a hangman's knot. Color yellow. Length 3 meters. There is a buckle on the other end. Write it down. Well nourished, athletically built, measuring 1.8 meters. Generally consistent with age, about 50. Preservation is good. Ambient temperature, below freezing. Yeah, I'll write it down. Body hair is light brown. Distribution is consistent with age. The deceased had male pattern baldness. Hair is combed back, short. Touch the corpse's hair before moving on. Minkä takia mun täytyy koskea? Haluanko mä koskea sen? Ehkä mä kosken sen hiuksen. The hair under your latex fingers feels cold to touch, wet. Stroke his hair gently. The stench is suffocating. Strands of dark brown hair Hyvä. start sticking to the latex of the glove, like thread off a ragdoll's head. There must be brilliantine in there. He's combed his hair back with oil. Keep petting him. Mun mielestä vältiin. Kannattaako jäädä silittämään vaan sitä? En mä ehkä vähän kuitenkin. Write it down. Short light brown male pattern baldness. Lividity is consistent with hanging. The head is congested. Contusions are present on the head, chest, and thighs. Consistent with stones thrown post-mortem. Low velocity. Fucking low velocity? You think Kuno doesn't know what you're talking about? Velocity was fucking max. Turpa kiinni Kuno nyt oikeesti. Talking shit about Kuno's velocity. Voin laittaa pollia, että ammutaanko me Kuno. In addition, there are bite marks on the face, scalp, and chest. Consistent with predation. Write down. Ligature mark. The lieutenant produces a small folding knife with the other hand pulling on the belt. He starts cutting into the polyester. Stench is horrid. After a while, it's obvious the material cannot be cut. The steel wiring. There's too much of it. We need to remove the belt so we can get to the ligature mark. You got just the right tool for Kyllä. the chain cutters. Oh yeah, I'm prepared. Pet the chain cutters. Kyllä. Niin pitäisi aloittaa alusta. Voiko Kunon, se on retorinen kysymys, voiko sitä ampua oikeasti? Siis eikö sitä, kyllä me voidaan tähätä ainakin sitä, mä en tiedä, voidaanko me ampua missään vaiheessa. The hanged man lets out a joyous little bubble of rot from his nose. Ugh. Good thing we got these chain cutters. Pull out the rubber gripped cutters. Always good to think ahead. Now, He points to the rope squeezing the dead man's neck. we need to cut the belt. Mä to toivon, see että tässä ei the tunta ligature agility below. checkia. Carefully. Oliko oikeesti With as retorinen? much Siis kyllähän se voi precision ampua as aika you voikin. Voidaanko mä ampua kunnon? See, my pig is gonna fuck his head off. Turpakin. Siis mä oon vähänkin. Oi luoja. Kuno edes se vittulainen on kyllä. No, he ain't. Your pig's a boring fuck. Physical instrument. 28%. Cut the belt off.
Look for a good spot to cut. Nyt katsotaan. The belt is equally tight Oi around the whole luoja. circumference of his Mutta me neck, leikataan siltä kuin pää. swelling over the edges. Kyllä voi, like älä white kysy bread mistä minä tiedän. rising from the east. Oi että. Tosin, että joo, en oo käynyt vielä siellä, ei, joo. Siellä pitäisi mennä käymään sen sillan toisella puolella. Me ollaan oikeastaan niinku tää alue ja niitä rakennuksia tossa ja sit se laiva, missä on se minkä firman edustaja nyt onkaan, niin hänelle ollaan käyty juttelemassa sille naiselle ja viimeksi tosiaan nyt saatiin Measureheadia sitten hoidettua ja päästiin sille liitonjohtajalle juttelemaan kanssa. Ja. Mut joo, ei olla siellä sillan toisella puolella käyty vielä. The knot is the weak spot. The chain cutters fit in there. Steady now. Like a flower arranger. 2 cuts and it should come loose. Okei, 72%. Sehän on yhtä kuin 100%, eikö ookin? Nyt vitun Harri, jos leikkaat siltä pään irti, niin mä ammun kunon sen jälkeen. Kujon, mikä helvetti onkaan. Onko meillä mitään, millä me saadaan lisää physical instrumenttia? Mä haluan nopeat katsoa. Ei me ei päästä pois tästä tilanteesta. Okei, 72. Ja kyllä! Eikä se tullut tupla kutosi. You squeeze the rubber handles together, sweat forming on your brow. Press down. Ja sieltä sanojen mittainen tiikeri. Prime rakkautta 57 kuukautta. Iso kiitos, arvostan suuresti. Pidähän se pussi päällä. Peuja. Joo, musta tuntuu Sisul meni saman tien hermo kunoon ja se vaan läiväytti menemään, kun sai pistollin käteen. Mut siis kun meillä on ollut ihan älyttömän huonot säkä näitten kaikkien noppien, kuten varmasti muistatte, se on siis ihan mikä tahansa prosentti, niin tulee 2 ykköstä tai sit tulee 2 kutosta. Koska tupla kutonen se on niinku 100, jos sä saat tupla kutosen, niin se on läpi sitten. Vaikka ne pisteet ei täytykään, mutta se on aina niin menee tsekki läpi. Niin nyt itse asiassa niin, 2 plus 6, eli 7. Eiku anteeksi 8. Ja modifierit tuli plus 3. Eli 11 vaadin ja 13 saatiin. Physical instrument on 2 by default. Se meni ihan hyvin. Niin, yes. Joo, kyllä. Press down. Snap. The knot is slashed. Another cut Kiva olla and the belt onnistuja falls kyllä. apart like a flower bouquet, revealing the dead man's neck and the dark red ligature mark around it. Ligature mark. Mikä on ligature mark? Kuno hauku Lords and Ladies, siis saman tien lähti revolveri laulamaan. Continue. The rope rises to a point, leaving a gap in the ligature mark. The suspension point is in the back of the neck. The lieutenant has kneeled closer, running his finger along the dark red groove until there's a gap. Mä joudun nopeeta koska mun sanavarasto ei aina ole ihan kaikista paras mahdollinen. Ligature. Se on... sitominen, side, sidos, kiristin. Ja sit on, tiedätkö, just tää, että hei, ligature. Mikä ligature on suomeksi? Se on ligatuuri. Okei, vittu thanks. Thanks, hei. Nyt mä tiedän täysin tarkkaan, mitä se tarkoittaa. Mutta siis emme vieläkään... Niin, onko se vaan se sidoskohta, mistä se on se remmi ollut sen niskassa? Sitäkö sillä niinku meinattiin? Mua tympii tollaset suomennokset, tai siis käännökset. Ei niinku niin. Hemorrhaging is observed on the skin. Mut sitä se ei oo siis sinänsä kääntää vika, vaan se mun vika, että mä oon is idiot. well pronounced, consistent with a drop from 1 or 1.5 meters. Write it down. Chest is intact. Normal contour. Mihin me ammuttiin Abdomen sitä is muuta? protuberant. Pelvis intact. Genitalia... He pulls them down the man's underpants, ja nyt jompikumpi jos lapsista, niin mä ammutaan ne niistä. No! It's gonna happen, see! Siis mikä sua vaivaa? Sä niinku fantasioit täällä oikeesti, että me niinku... I fucking knew it! Te ootte ällöttäviä. This is clearly what they've been waiting for, ever since the autopsy began. The lieutenant is trying to make it as boring as possible. Joo. Genitalia is male and unremarkable. No evidence of injury. Joo, mä en anna näille lapsille yhtään mitään. Write it down and move on.
Back is symmetrical and intact. Upper and lower shrunk. Aalto Einari sieltä. Hei kuule, 9 kuukautta iso kiitos, arvostan suuresti. Pidähän se pussi päässä. Heuja. Hyvää päivää, ruumoi. Oikein hyvää päivää sinne kanssa. Sen takia ne on harmittaa, kun tietää, että voi onkin itse on vaan tyhmä. Niin, just tää. Syyttää vaan, että se kääntäjä, vaikka oikeesti oma intelligenssi ei vaan riitä. Heität nopilla ykköset, kun yrität intti-tsekkiä, että ymmärrät jonkun suomalaisen sanan. Ei se ole helppoa olla tänne suun kautta hengittäjä. Symmetrical and intact, the struggle on the corpse in his side, upper and lower extremities are intact but are symmetrical. There are combat injuries on right hand and thigh and hip. In addition, I see smaller, residual scars, too numerous to count, covering about 30% of his skin. Last item, hands. He takes the man's right hand in his, inspects it, then moves to the other hand. Pick up the hand. Mäkin otan kyllä. Ei, annetaan Kimi. Tää on Kimin juttu. Annetaan Kimin tehdä nyt. Nyt ei ruveta perseille. Harry yrittää parantaa tapansa. Hands are clean. Joo. No sign of a recent struggle. Were we expecting any? I was. Maybe I'm just not seeing them. Väärä ei se ole oikein hyvä tervehdysemote. Kyllä Retkumoi on aivan loistava tervehdysemote. Siitä ei pääse mihinkään. Einari kanssa oikein mukavaa. Kiitoksia paljon. Write it down. That's all for the external. Well done. What next? Internal examination summary. Central nervous system. I have nothing. Do you have anything on this man's central nervous system? Katsotaanpa, onko meillä Of mitään. course, there is a moral to be drawn from it. A moral to this story. If I may add the moral of the story. Mä koitan lähteä. What would that be? He looks at you inquisitively. The dead man looks, too, with barely contained excitement to hear the moral of his story. The brain is very vulnerable to compromises in its blood supply. I think that may well be the moral of every story, officer. Aha, I'll write NA. Good. Yritettiin kuitenkin jotain. Purge fluid is coming from the mouth. Not injury related. Eyes and tongue protuberant. Hyoid bone. Let's see. With his eyes almost closed, the lieutenant puts his hand on the dead man's throat and begins to massage it. Gently, a rotting smell erupts from the mouth. Purge fluid runs down his lips, black and viscous. Yeah, jack that fucker! Turpakin. The hyoid bone is fractured. The rest of the musculoskeletal system is intact. Unremarkable. Write it down. Respiratory system. Back hunched, as if in prayer, he begins to pry open the dead man's jaws. He stops then to exert more force. Both hands are used. Oral cavity shows no lesions. The victim has received dental implants, possibly after a combat wound. Mouth swollen. Hemorrhaging present in mucosa of the lips and mouth. From here, it looks as though the clown-faced man is screaming. The tendons of his jaw are torn apart. Hyoid ripped from the force of the lieutenant's hands. Look inside the dead man's mouth. No scream, no sigh of relief rises from the darkness inside. It's humid there. Sickly sweet air, unlike anything living. You feel like you're about to throw up again, straight in that mouth of his. Look deeper inside. Nyt saatti mennä. It's hard. Oh my Once more, god, i you damage taste heltti. stomach acid in the back of your throat. A contraction. Your throat pumps a little something from your stomach and into your mouth. You're forced to swallow, just to keep looking. Siis mun mielestä on hirveän siistiä, että mekin oltais voitu kuolla tähän tilanteeseen. Sen vaan kun tuijotaan ruumiin suuhun, niin me oltais voitu kuolla. Mutta onneksi meillä nyt on helttiä vielä ihan kivasti. Ja mun mielestä meillä on myös noita helttijuttuja. Joo, koska meillä on 9 moraali. Mitä nyt siitä saikaan? Tai mikä se olikaan se itemi, mikä nosti moraalia. Ja sit meillä on First Aid 6 kappaletta vielä. Inside, you see darkness. Just a mess of meat.
and darkness. There are ancient mysteries down there, Kobo. Ask me later. Mä en ole varma uskallanko mä. Hemorrhaging present in mucus. The lieutenant repeats impatiently. He lets go of the jaws. And the mouth snaps shut before. Write it down. Hepatobiliary. NA. Don't we have anything? Are you a hepatobiliary expert? En tiedä. Laita NA. Same for toxicology and serology. NA. Joo, mä laitan molempia NA. Cardiovascular. The body exhibits heavy lividity. Blood has gathered in the hands, feet, and neck. Hypostasis is visually consistent with the hanging. Write it down. Gastrointestinal. He breathes a sigh of approaching relief. This is the last field of the list. He looks around to the ground of the pool and faces there. Digested semi-solid food in stomach. Voila. He touches the corpse's bloated lower abdomen briefly. Write it down. Omit the voil. Keep the voil. Keep the voil. What's next on the list? Description of injury summary. Me ollaan 43 minuuttia Let's see. tämän pelimaailman ajassa Bite marks, tehty tätä. contusions Mikä on in ihan head and ehkä chest, silleen niinku and a ligature mark encircling the neck. ihan sellainen You'll uskottava need 3 aika fields. kyllä. Leave a fourth one too. 1 bite marks. What about injuries we have inflicted? Oh, so we inflicted them? Okay, I have inflicted. Joo, ollaan nyt rehellisiä. Se oli kuitenkin minä, joka ammuin sitä. Okay, so there's a spin-stabilized munition from a Kiel A990 muzzleloader lodged in his lung. Nice. I don't think we should mention that. Better not to muddy the waters. Joo, I agree. The waters are muddy enough. See? These pigs are fucking corrupt. Turpa kiinni! Nyt kun on perkele, mä tuun kohta lyömään sun. Why don't you fuck him if you love him so much? Mitä te nyt? Now, injuries. Bite marks. Head, chest, and scalp bite mark injuries. Predation by birds has caused damage to the body. Odontologist does Niin ja not siis think- kun on haetellut sitä kivillä tässä pitkin viikonloppua. And your opinion, officer? Non-fatal post-mortem. Musta tuntuu, että mikään vampyyri ei ole kyllä syönyt sitä. Agreed. Next injury? Contusions. So, the scalp bleeds from a post-mortem head injury, a stone. Niin. The injury does not have the rim of an early inflammatory response. The perpetrator on the scene has confessed to causing it post-mortem. At maximum velocity, fucko! Turpa. Has confessed to causing it at maximum velocity. Write it down. Coagulated blood sticks to his scalp and chest, where the countless stones have hit the dead man. Beneath, the description of injury. 2 boxes. Non-fatal post-mortem. Eli kyllähän se on kunnon niitä heitellyt niitä kiviä tässä. Right. Next. Ligature markki. Finish the autopsy. What's the 4th injury field for? Nothing. Just in case. Okei. Okay. Tuo. A dark red abraded ligature mark encircling the neck, with a gap on the nape measuring, let's say, 7 centimeters. The hyoid bone is fractured, the cervical column intact. I see hemorrhaging on the skin, above and below the ligature mark. Depth of the mark, 1 centimeter. No signs of clawing on the neck. Write it down. Below the note, 2 customary boxes wait to be ticked. The man's head jerks to the side. The ring around his neck is visible. Niin. Eli ilmeisesti tää nyt on tästä köyden juttui. Kyllä musta tuntuu, että ne on kans niinku, että ne, kyllä tää on ollut kuollut. Ei tää, mulla on vähän sellainen fiilis, että ei ole tähän niinku hirttoon kuollut, vaan kyllä se on ollut kuollut jo, kun se on hirtetty tai jätetty sinne roikkumaan. Non-fatal post-mortem. Falls silent abruptly. He is deep in thought, eyes fixed on the bright red ring around the dead man's neck. Kim, mitä mieltä sä oot? Why do you say that?
I just took walk in the dark. I'm serious. I don't think this was the injury that killed him. Olenko mä? Okay. Why don't you think it was fatal? Arrived at the conclusion through the psychic arts. Onko se physic arts? Arts. I can check the feeling that he was doing something else when he died. Why weren't his hands tied? A big man like this, it would have tied his hands when marching him to the gallows. Joo, tuo itse asiassa aika hyvä kyllä. Mun tekis mieli jotenkin, mä tykkään tästä can't shake the feeling. He was doing something else. Mut sit tässä olisi enempi ehkä tavallaan niinku jopa sellaista niinku logiikkaa. Todisteihin perustuvaa pähkinöintiä. Otan sen. Honestly, I'm not sure there weren't marks on his wrist. That part got blurry for me. The stench. But you're right, I was ready to call this. Now I think we should leave it empty. For the time being. Joo. Hyvä. Let's wrap Ei mitään, Samu, hyvää kauppareissua. pronounce this field autopsy over. How did it go? It was an irregular field autopsy. We did not establish cause of death, which is supposed to be the goal of an autopsy. But personally, I do not see this as a parameter for success. What else? We were thorough with the list of injuries too. We described them all in detail. What is there to say? Given the circumstances, it was a professional field autopsy. Hyvä me. What now? I need a copy of that autopsy form. Then I will drive him to Faubourg. Rip out a copy of the autopsy page. For processing. He looks at the dead man one more time, then at the slip of red paper in his hand, then at the corpse again. He's thinking, did I miss something? You tilt your head, also looking at the corpse. Mitä? 17% musta tuntuu. Onko tää white check you may read right? Okei. Se perceptioni. Joo. Try to remove. Mä yritän noista kengistä, että mä saan ne kengät itselläni, mutta en mä halua niitä kenkiä. 17. Let the lieutenant take the body away without further examination. Kun mä haluaisin kyllä jättää, että eihän me mitenkään saada 17 läpi. Jos emme saada 90 läpi, niin me voisi 17. Toki tää on white check, meillä on leveli. Se, että jos mä otan levelin perceptioniin, niin musta tuntuu... Koska perception on kuitenkin sellainen, mitä mä ehkä haluaisin lisää myös, koska... Katsotaanpa nopea. Mä otan itse asiassa nyt liivin. Mä katson, onko meillä mitään itemiä tai jotain, mikä nostattaisi meidän perceptioniin. Siikataan nopeeta. Tosiaan leveli kun on tullut myös. Reaction speedi. Reaction electrochemistry. Ei mitään. Logic. Suggestion. Mietin, että laseilähin. Sekin visual calculus. Ei meillä ole mitään. Paljon meillä tällä hetkellä on perception. Kun mun mielestä perception on kuitenkin sellainen, että se on aika tärkein oloinen skilli myös. Niin kun see here and smell everything, let no detail go unnoticed. Mun mielestä se on niin poliisille aika tärkeä kuitenkin. Ja mä mietin, onko meillä... Jostainhan näki sen, että onko meillä mitään dialogeja tai vastaavaa lukossa. Mitään lukossa missään. Ja, joo, näistä oli vaan siis mun mielestä tuli huonoja. Negatiivisia, ei tullut mitään hyviä juttuja. Onko ne täällä justiin? Joo. Pain threshold medium. Tomille homme. Empathy for me. Challenging. Pile of clothes. Komposura. Missä se on? Se on tuu. Sitä. Ei, mutta onko nuo harmaat sellaisia, mitä me ei enää saada? Ei näistä mikään niin... Damage ledger. Onko se tää
Mestarimiekalla kans terveys. Nukkumassa varmaan jossain. Mä en halua sanoa, kun se nyt kertaa hiljaa, niin mä en halua mainita häntä missään. Koitetaanpa 17%. Otetaan leveliä ja katsotaan mitä The tapahtuu. man is decomposing visibly. The lieutenant adjusts his glasses and takes Okei. a deep breath. 17. Didn't establish probable cause. Vai voidaanko me saada jostain vielä ottaa? Mä koitan ei tuu ikinä. Eikö ne vaan lukossa siihen asti, kun laittaa niin aivan totta joo, eli ne on epäonnistuneet ja sitten levelillä saa ne auki, aivan joo. Koska tää kuitenkin vaikuttaa mun mielestä aika tärkeältä. Ja musta tuntuu, että tää myös vaikuttaa sellaiselta, mihin me voidaan saada jonkun muun kautta lisätietoa, mutta... You run your hands over the victim's cold body, his limbs, his torso with its swollen organs. Maybe you should be more thorough. Look in his pants again. You pull down his breeches. Marbling is present around the crotch. Lapset, jos The huuatteli, mä tuun penis ampuun has teille. shrunk, crawling halfway back inside him. There is nothing mysterious or noteworthy here. Can't get enough of that dick. Turpakin. Do you think we missed something? No mulla on vähän I saa can't fiilis. shake the feeling that there are more secrets concealed in the flesh before you. I've got a gut feeling that there's more to this corpse. Okay, well, we are in livor mortis here. He is disintegrating. We need to refrigerate the body if we want to conduct another examination, and we need to do it fast. Can't he just hang out here for a while longer? If you want for this task to slowly become impossible, then Joo. yes. Joo. Otherwise, no. He's been hanging out far too long already. We need to ice him. Joo. Eikö täällä aika hyvä pakkanen muutenkin, että kyllä se jää. Not to mention the damage that would be dealt to the force's reputation by the corpse just rotting here like this. Where do we find the fridge for the body? It would have to be industrial in size. Let's start by asking Gart at the Whirling in Rags Voi and the Karte. fleet store down at the gates. If they don't know, but only if all else fails. Joo. Fuck are you looking at, Beano man? You want a piece of the Kuno? Wanna get fucked? Mitä? Lopeta. Only if all else fails. Okei. Let's hurry then. This is one task we cannot sideline. With every hour, whatever we are looking for will become harder to find. Joo. Mietin, päästäänkö me kuinka nopeasti takaisin. Mä uskon, mä heitän Perceptionin kuitenkin yhden pointsin, koska tää on kuitenkin aika sellainen niinku... The eyes, ears and nose working full capacity, then well to take other don't notice. The little wad of bills hid away the sugar bowl. Joo, mä lyön pisteen tähän. Joo. Kyllä. Mua nopea kiinnostaa, Man että... is the lieutenant adjusts Et his tota- glasses. Shoot, Looney Rooney. Oi vittu, mä... Come back later. 28, ei se vieläkään oo Amuse kyllä yourself hirveän with paljon. my frank manners and my memento. Ei se vieläkään ole hirveän paljon, mutta se on sentään 20. Mä juttelen tuolle kunolle, mä kysyn niistä jostain jutuista jotain. So you tried to kill Kuno's girl? What's up with that? You wanna talk about it? Niin, mä en yrittänyt ampua häntä, mä vaan tähtäsin häntä. I think we all move past that by now, Kuno. Not all of us. Acts like that stick with you for a while. Sorry, Kim. Mulla oli silloin vähän raffi vaihe, mutta mä oon nyt uusi mies. No one's moving anywhere. Do this shit again, and Kuno's gonna climb in your room at night with a knife. Joo. Kuno knows where you sleep. The pig who fucked his window up. I'm gonna climb in through that balcony. Put the fucking knife in you. Yeah. I've been in your room. Oho. But you and Kuno are good for now. Pals, shoot that shit at Kuno. Let's have a jolly time. The determination in his voice leaves little room for doubt in his sincerity. He means every word. Needs to be taken seriously. Joo. And you're back in business with the Kuno. Now what is it? Kuinka joku tehtävä liittynyt? Kuno is a Tähän. merciful king. Okei, mä en Kind to kysy his tolta sitä. subjects.
Back down. Niin, me saatiin miinusta tosta. Figure out what's going on with this kid. I found your shack. You found Kuno's secret door to Kuno's secret shack. It was closed for 5,000 years. How the fuck did you get in? Phase shifted through the roofing material. Just roofing material some Kim's left behind. That was a lie. Pig, that's the past. You and Kuno are now. Let's talk about how you opened the secret door fucking at Kuno's kingdom. Kyllä mä phase shifta sitten sinne. Shit. Get the fuck out of here. You can't do that. You can't do that, Kuno. Turpakis aidan takana. Again. Pigs can't displace. Can't do that teleport shit. Eipä. How did you like it in there, pig old boy? Kuno's got a lot of cool shit there, right? Tube of magnesolami. I found a plate covered with a powder residue. Know anything about it? That's where Kuno gets his daily hit of electric. Kuno Shazam. Kuno rides the fucking lightning in there, pig. Bet you'd like to ride the lightning too, wouldn't you? En. You feel tired and old, but you could have that sparkle in your eyes. What was with the big head? Miksi mä en muista tätä aluetta ollenkaan, missä me oltiin? It's a vitamin, pig. Don't you know anything? It's magnesium, right? Magnesolam. Yeah, it's the mag. You fucking need that shit to stay on top of your game. Kuno goes through like a tube a day, rips mag like a motherfucker, and you could use a battle. Oh, don't teach him, Kuno. He's gonna use it against you, Kuno. I know all about magnesium. I rock it all the time. You're not getting this, pig. It completely takes away the hangover. It's like you didn't do anything. Like you stayed home playing with your choo-choo. Fuck you, pig. Don't do mag. You're gonna OD and you're gonna fucking die. What was with the big head? Oh, that. Kuno decapitates pigs. That's just a Kuno demo tape. Mitä helvettiä? Mikä tässä on vikana tässä lapsessa? Trying to send me a message or some sort. Demo tape, like some kind of musician. I like it. I got one too, this one. Se olisi sellainen hauska vitsi, mutta... Yeah, to the both of you. Watch your ass in Kuno's town, or Kuno's gonna fuck your head off. Joo, Good alright. call, Pigmeister. Don't come and talk to Kuno about his kingdom. Ei me kyllä 28 saada. Mutta toisaalta siis, onko sillä mitään väliä, vaikka me koitetaan, koska ei mut sinänsä niinku... Mua ei Kuno silleen kiinnosta. Mutta kyllä mua vähän kiinnostaa, että miksi se on tällainen. Että jos me saatais 28, tulee tapahtua. He's on your crime scene, Fuck. bossing you around. And he's been here for some time too. This is where he hangs out. You have to get more out of him. He could be useful. You must have seen all kinds of things strong. Boundary pushing thing is new to you, but it's old news when grown-ups. Mä katson. Fuck no! What are you, fucking mentally handicapped? Musta tuntuu, että sä oot kyllä ehkä. Kuno, they've almost made you a snitch now. Lopeta. Ease off, see? Kuno always takes the bullet over the hammer. Joo, no niin. Joo. Onko tää joo, tää on white kanssa, eli se voidaan jo uudestaan jos haluat. Mä en ota, mä lähden pois sun Kuno luota. doesn't fucking care. Sä oot hirveä. Mut kun eikö täällä ole joku tehtävä oli jotain jostain? Fritz the victim's body. Jostain oli. Onko se tää? Kuno. Niin. Vai edes restautte armor. Me ei tohon saatu, vaan itse siellä oli joku niistä harmaista jälkeistä. Ne on täysin varma. Mennään kattelemaan, juttelemaan nyt sille Gartelle sitten, että jos niin. Kartella olisi sellainen sopivan kokoinen pakasti, mihin me voidaan laittaa ruumis. Sinne elintarvikkeiden sekaan. Sopii mun mielestä tosi hyvin.
Ja sit meidän piti käydä tuollakin onko tossa joku sellainen syömässä jotain juttua? Pitäisikö mä mennä juttelemaan näitä? Mä menen kyllä sille kartelle eka kuin. It's a bowl, there's a spit in it. Reeking of tobacco. Aha, niin se on. Jengi vetää purutupakkia sylkeä ympäri ämpäri. Ja meidän edelleen karaoke-biisi pitää etsiä. Can I help you? I seem to be in need of a fridge. Yes. For the dead body. Kyllä. You want to put a dead corpse into my fridge, right? Kyllä. Correct him. That's the gist of it. Very important dead body in your fridge. Well, I have a fridge, and you're not putting it here. Why? Because this is a culinary establishment, not a morgue. I can't believe you even asked me. It would only be for... Lieutenant, you too? You're asking too? No. The answer is no. Mä oon kyllä silleen tässä Turn niinku... this place into some kind of macabre circus. Mä oon silleen niinku karten puolella tässä, että jos mulla olisi niinku ravintola, ja sit mun ravintolan takapihalla olisi silleen niinku viikon roikkunut joku hirtetty mies, joka olisi vaan niinku mätääntynyt sinne ja näin, niin en mäkään haluis edes hetkeksi sen ruumista siihen mun pakastimeen. Koska kyllähän se nyt vittu pilaisi ihan kaiken. Se pitäisi polttaa koko pakastin sen jälkeen. Ei siellä mitään hernepusseja sen jälkeen voi pitää. Continue. Wow. Turn the lieutenant off like he was a busted old radio. He really is the lord of his realm. Mhm. Let's go talk to the Frit clerk. Fritte-klerkki. Kukas on Fritte-klerkki? Onko se jostain tuolta... Onko se jostain tuolta... Ei siinä, kun tonne. Check twice. Fridge fittings body. Ask Frit... Niin, siis joo. Ask Whirling Fritte or maybe Kuno or some other local kids. Mikä tää Fritte on? Onko se, eikö puhutaan sieltä satamasta jotain? Onko se Fritte siellä? Who is Fritte? What is Fritte? Ei ollut retorinen, saa ihan oikeesti heittää kyllä. Mennään nyt sinne päin sit kuitenkin. Mistä oot mikä helvetti? Oliko täällä jollakin joku? Ei se mun mielestä tuolla ylhäällä kyllä kukaan oo, jos se on. Kuka sä olit? Et säkään. Right to work. Right Sä olit vaan tää liideri. Shame on you. Things are busy enough. You going to waste less of my time? We'll see. The hulking man oozes Joo, stark ei. skepticism. Ei oo tuo. Seinähullu poliisi, niin ei aukea pakastimen ovet. Joo, ei aukea meille kyllä pakastimen ovet ollenkaan. Siellä on jotain kolikot. Miksi mä en oo kerännyt niitä? Kerään nyt kolikot vauhilla. Yes. Kai mietit, ei se täällä ollut mitään. Ei. Muistako chatti mikä on Fritte, tai kuka on Fritte? Mistä sellainen löytyy? Saa sanoa ihan suoraan kyllä. Tiedätkö tää jotain? So, how'd you like our harbor? Was nice enough. It's but a rest area on the path leading across open plains. Call me manana. Right. You talk to the boss, eye to eye, like men of the plain. If you have any more questions, I'm set to talk. Any idea who killed the hanged man? The mercenary, eh? Who could have killed him? That's indeed Koronaan the kanssa question. terve. Siis on tosi Why even mukavan do näköistä. such a thing? En tiedä mukavan näköistä, mutta tosi siistit ja varsinkin nämä sitten, siis kaikki tää artti, tää gameplay on hyvän näköistä, mutta sitten nämä kaikki hahmokuvat ja varsinkin nuo skillikuvat, niin ne on älyttömän makeita. Doc works in wanted killing. What a thought. Why would noble workers resort to such a thing? Unless they were pushed, of course. Just how? Your dead guy was an enemy combatant.
Did you kill him? Hold up, what does that mean? He was an agent of the opposition, attempting to undermine our honorable efforts. Did you kill him? I ain't the murdering type, but that's just me. Large organizations like our union have all sorts of men, with all sorts of skills. Understood. This has been of limited use. Still, thank you. No problem. I wish the best Joo, to you in your joo. search. Sure, I'm glad it's not my search. Kioskissa tossa vieressä. Onko se sit justiin tuo tyyppi? Härille kanssa oikein loistava. Oikein loistava. Tää on toinen Harri riehu. Onko se just tää tyyppi? Eikä se tää mikä fryttää. Eikö se on tuossa, siis on tuo kioski? Siis mä en oo käynyt täällä ollenkaan. Kiitos, hei. Mulla on mennyt ihan täysin, että täällä on tällainenkin. Täällä on tällainenkin mesta. Yellow roses, dozen of them. Tulips too. Melancholy pop song plays on the radio. Voidaanko me laulaa se? You see several packaged raincoats fill a low shelf beneath a display of croissants and juice bottles. The raincoats are transparent, except for the big Fritte slogan on the back. Fritte. The packages are small, discreet, sloppily stacked, making them easier to take unnoticed. No need to worry about knocking over a display. What's that point raincoat? Me voidaan ostaa. Me saadaan yksi endurance, jos me ostetaan se, mutta mä en tiedä tarvitaanko me sellaista. Meillä on siisti poliisitakki. 8% chance me varastetaan, mutta tähän me ei ruveta tekemään ollenkaan. What is what? What is what? It's a raincoat. Well, thank you. If you want to buy one, then it's only 4 real. She taps on the glass counter. The raincoats patiently await purchase. Her attention is drawn to the raincoats. Stealing one undetected will now be more difficult. 3%. Huono tilanne. Mutta aika jännä tuo, kun me kysyttiin, mikä se on, niin saman tien laski prosentit. Ja siellä. A small cabinet on the wall is filled with various medicine bottles, nasal sprays, and blister packs. Meillä on They all tällainen, bear the mä voin näyttää. Pharmaceutics logo. Me ollaan aika tällainen tunteikas, herkkä ja ei todellakaan fyysinen. Meillä on henkistä voimaa. Sanotaan näin. Just ask me if you need anything from Saint Baptiste. We don't stock prescription meds, but we do have Nosafed, Duramine, Magnesium and Hypnogamma. Joo. Kyllä. What do those products do? I don't know. Let's see. Nosafed is a nasal spray. Duramine Mitäs ne is a fotanille really kanssa good kuuluu? painkiller. Furtanille kanssa. Magnesium is a dietary supplement. Hypnogamma is... She stops. I don't really know what Hypnogamma is. I guess it makes you feel less shit. Nice. It's recommended to use after lots of partying, studying or exercising. Thank you for explaining, miss. Uh-huh. Who is Saint Baptiste? Saint Baptiste. Saint Baptiste. You know, the pharmaceuticals company. Okay. Saint Baptiste Pharmaceuticals. The one that sells meds out of Saint Baptiste. That one. There. Okay. She is right. Saint Baptiste, the company, derives its name from Saint Baptiste, the city. Itself so named because that's what it is. A rare case where that really is the full etymological history. As far as almost anyone knows, at least. Kiitos. Onko täällä sitten, mitä siis? The tear machine stands in the corner. A sign says 1 bottle equals 10 Me voidaan palauttaa meidän pullot tänne. Insert your bottles. Your bottles clunk 3,60 ilmasta rahaa. Satisfying jingle. You're a richer man now. Yes, todellakin olen rikkaampi mies kuin koskaan aikaisemmin. Hyvä tietää, että sulla ei tänne nää. Okei. Eikö me voida nyt heittää pussi pois kädestä? Voinko ottaa nää hanskan pois? Toki interfacen kasvaa niistä. Mutta nyt me näytetään vähemmän hobokytältä enää. Me näytetään ihan hyvältä kytältä. Welcome to Free. näin. Feel free to look around or something. Everything is out on the shelves. Treenaamista pätkäpaastoa haipi päällä Tampereelle muutosta 1.8. No niin hei, eikö sä asunut Tampereella? Mä jotenkin oletin, että missä sä oot asunut sillä aikaa. Mut tervetuloa takaisin Into Tampereesta. Pihatalkoita, elementtien kasaamista ja sen sellaista. Eli siellä on kans kiireistä hommaa. What's that magazine she's reading? Before we go on, what is a fritte? Okei, mutta what magazine are you reading?
You mean this? Esport-koulun asuntola, mutta ei ole kämppää. Niin aivan joo. This is Pop Stars. Okay. It's got like famous people in it. It's not for sale. Aha. Looks like it also has something called Police de la Mode, featured on page 34. This speaks to you. I approve of this. Very futuristic. Tap on the girls kissing. Forget about all that. What this is a fashion police feature? Point at the cover. It's where they rate different outfits famous people wear. It's kind of funny. They're kind of mean. It's about who's the most stylish. Okay. Who's the numero uno guy in there right now? And does he look like this? Point at yourself. I bet your hat would take a prize. Mä katon. Kyllä mä laitan itteni. Se ei vissiin ole ihan samaa mieltä, että mä olisin niin kuin... No, I don't think so. Aha. Kim on muuten nyt aika ikävästi laitettu tänne nurkkaan, niin sanotusti. We are not the fashion police. We're the real police. Niin. Before we go on, what is a fritte? I don't know. Frit? And what is fritte? Why is it written with 3 T's? I think they think that the extra T makes it funkier. It doesn't. Joo, ei The kyllä. story goes that normal Noniin. Fritta with 2 T's, a men's workwear shop in Vredefort, was Joo. already taken. So when Fritta Retail Inc. grew into a multinational corporation, they had to add an extra letter to avoid trademark infringement. Jaa. No niin. Selvä. Let's proceed. I have some questions for you. Okay. I'm not really supposed to be chatting to anyone, but... We are the police. Kyllä meille pystyy juttelemaan ihan niinku silleen. Ai että... Härmälän rannasta löytyi ihan uusi 1 ja 31,5 neliö. Nice. Oliko minkä hintainen? Saako udella sellaista? Does Frit have a warehouse in the back of the whirling rags? A warehouse? I don't know. Maybe. I don't really care what Frit does. Give me something to work with here. She looks up from under her brow. Fine. Yes. Frit doesn't have a warehouse. Okay. Just a little back room here. Okay? Joo. Do you have a fridge? Mm-hmm. Right behind you. Joo. I need to store a corpse there. You're joking, right? It would never fit. No, I'm not joking. I need to store the corpse and hang it, man, in your fridge. Okay. It wouldn't even fit, you know. Jos on paloina, niin sit se menee 6.30 sähköä veisi marraskuun rakennettu talo ja parveke. Oi, noni, hei, kuulostaa hyvältä. Kuulostaa oikein hyvältä kyllä. Now that I'm looking at it, maybe a glass-doored fridge in a public grocery store isn't the best option for storing a corpse. I guess you're right, plus the fridge is too small anyway. Okay. Can you tell me anything about the dead body? I don't really know anything. I mean, I know it's there, but I haven't seen it, so... Did you know the man who died? Not really. Not really. Does it mean you knew him a little? No. I didn't know him at all. Okay. How long have you has it been there? I don't know, really Okay. long. What do you think happened? I don't know. Okay. No need to worry. It's just standard procedure for us to ask around. If you hear anything, let us know, okay? Okay. Hyvä, Kim. Thank you for your help. Uh-huh. Näin. Can you tell me anything about this reality we're in? Reality? You mean, what reality? Economic reality, or...? She is like a student unexpectedly called upon by a teacher. Can she answer the classroom question? I meant this physical reality. I don't know. What about it? Where are we? We're in Frit? Okay. No, I mean, where are we on a larger scale? As mankind, or
as a nation? Tää menee tosi vaikeaksi tää tilanne kyllä. What will her essay prompt be? Like, where in the world? We're in Revachol, like on the Insulindian Isola. Thank you. You're welcome. What time is it? I don't know. Look at the clock. It's right behind you on the wall. Sä itse asiassa näet sinne paremmin kuin minä. The clock shows the time at 10:09. The hands seem Onneksi mä to be otin still. perceptioniin. It's apparent the clock doesn't work. Perceptioniin niin pisteitä. What is the revolution? When ordinary people take over the government and demand democracy. What about the one we had here in Revachol? Yeah, it happened like 50 years ago or so. Sorry, I'm not very good at this. At history, I mean. Okay. The coalition, what's that? Someone told me there is one. Our government? Joo. Or do you mean something else? Sorry, I really need to finish this article. Joo, selvä. I won't bother you with the nonsense anymore. Cool. Saatiin kokemusta kuitenkin. Mun mielestä oli ihan hyvä keskustelu. Ja tähän tilanteeseen päättyy tämänkertainen jakso. Ensi kerran kun me Kimin kanssa ollaan täällä kaupassa, niin me lähetettiin lisää jääkaappeja, mihin me saadaan tungettua aika isokokoinen ruumis. Kiitoksia kaikille. Nähdään seuraavassa jaksossa.